No niin, nythän se alkaa oikein superprojekti. Tähän tallin eteen täytyy saada tommonen ajoluiska ja olen nyt saanut sen vähän tärytettyä ja otetaan siihen pikkusen vielä hienompaa aineesta tuohon pintaan, että saapi pikkusen sileämmäksi sitä. Niin sitten ruvetaan kokeilemaan, tulisiko siihen minkäänlainen valumuotti. No niin, sitten on saatu tuohon vähän hienompaa aineesta tuohon pintaan. Tää on tuohon 32 tämä, 0-32 tämä murske tässä ympärillä. Niin nyt on tuossa vähän hienompaa tavaraa, mitä sattui löytymään tuommoista hiekkamaista, niin se on tärytetty tuohon päälle. Ja tää on 2,5 metriä leveä ja 5 metriä leveä tämmönen ajoluiska tähän tarkoitus tehdä. Ja siinä sitä on vähän nyt koetettu passailla. Mulla ei ole laasereita eikä vehkeitä käytössä, mutta vatupassi on. Ja sillähän se onnistuu, kun malttaa vaan. Tähän tulee 2–5% kallistusta tuolta kynnykseltä, niin on suositus, jossain kattelin vähän sitä, niin tässä on tarkoitus saada vähän niin kuin työtasoa tosta tai sillä tavalla, että se on pelkästään ajoluiska, vaan siinä on tarkoitus olla niin loiva kuin mahdollista toi valuu, että sen päällä voi jotain työskennelläkin sitten niin 2 senttimetrille. Se on nyt tässä vaiheessa sitten koetettu mitotella. Nyt pitää aloittaa sitten tekemään tuohon muottiin ja sitten rautoja ruveta sinne keksimään tuollaisella pienellä täryttimellä. Ei ole nyt kovin järeä toi, mutta ei se nyt ainakaan löysemmäksikään tullut sillä toi tavara. Niin siitä se lähtee eteenpäin ja täällä on tällainen betonivalu täällä. Tää on käytännössä kallioon saakka. Tässä on tällainen, mitä tässä 20 senttiä väärisat leveä. Tuossa on pystyssä uretaanilevy tai finfoamilevy. Niin se menee tonne vähän niin kuin routaeristeeksi. Tässä ei nyt sitten ole mitään routaeristeitä tässä jutussa. Mutta sellainen. Siitä jatkuu. Okei. Sitten on pari viikkoa ollut tässä välissä ja joka lomaakin koittanut tässä pitää. Ja tää työ on ollut vähän tauolla, mutta tällainen valumuotti tässä nyt on, että siinä on vaan lauta pystyssä ja sinne on vähän lisättykin tonne korkeutta tonne nurkkaan, että se on vähän enemmän kuin toi 150 milliä tossa paksuutta. Ja siinä on nyt jo verkkokin sitten vähän malliksi. Niin noin nurkat on vaan. Tämä nyt voisi olla paljon vahvempikin tää systeemi, mutta toivotaan, että se kestää. Niin mä laitan tonne seinään vähän ruuvillakin tommosen vähän paksumman 3/2 ne taitaa olla ton laudan, niin se pitää vähän ettei toi karkaa nyt ulospäin toi valumuotti tosta. Ja sitten toi nurkka on vaan tosta yhdessä. Ja sitten mä laiton tänne päähän sain laitettua, niin täällä on ensimmäinen paikka, mihin sai lyötyä vähän tappia maahan. Niin siinä on tappi maassa, niin tässä käytännössä sitten tulee veto tonne, niin toi ei pääse liikkumaan sivusuunnassa toi valusysteemi. Ja sama juttu täällä päässä, niin täällä on otettu puun kanssa tuolta seinältä tuki tähän sivuuttaen. Tänne päähän mä laitan tuohon jotain vielä, ettei tää pääse tästä sivusuunnassa liikkumaan. Ei se nyt juurikaan siitä liiku, mutta mä vahvistan vähän. Mutta siitä se nyt lähtee tämä juttu, tai on jo edennytkin. Ongelma tässä on nyt se, että nämä betoniverkot raudoitusverkot maksoi tässä pari vuotta sitten 500 €. Ja silloin mä sit haalin niitä, mistä sain. Ja nyt on täällä pitkin pihamaata sit kaiken maailman verkkoja. Tää on 8 millin verkkoa. Ja nyt mä aion laittaa tähän 2 päällekkäin näitä. Ja noi raudoituskorokkeet, niin ne on nyt 45 milliset. Niin täytyy nyt keksiä, miten mä tohon sitten
Täytyy mä juosta hakemaan jostain korkeammat korokkeet, vaikka tehdäänkö joku superviritys, että saatan toisen verkon tohon, niin tässä olisi voinut olla 12 millinkin verkko, mutta nyt on 8, kun sitä tuli haalittua. Tuosta aika läheltäkin muutaman kilsan päästä löysin silloin, niin sitä on, niin tehdään siitä. Tehdään tuplaverkolla ja pistetään pieni etäisyys tuohon vaikka 3, 4, 50 milliä niiden välistä. Väliin sitten jääpi, niin kyllä se sitten kestää. Tuolta päästä se on 20 senttiä paksu tämä verkkoviritys. Ja täältä päästä se on, tai siis laatta. Täältä sen päästä se on 15 senttiä. Täältäkin on pikkusen korotettu, jos tuolta näkyy, niin hiukan. Mut joo, ei muuta kuin jatketaan ja aha, työjohtaja saapui kans paikalle katsomaan, onko sinne päinkään tehty.